Tässä on ihan muusta kyse kuin siitä, että viskataan nyt pelaaja pois silmistä jonnekin 50 kilsan päähän. Saanut just antaa vaan mennä ja ei ole niin tarvinnut miettiä, että mitä jos nyt tulee joku pikkuvirhe, mihin ehkä alkukaudesta vähän mietti liikaa. Niin Tässä jaksossa vieraillaan Keuruulla ihmettelemässä Mestis-arkea ja Mikkelissä kantautuu myös hyviä uutisia. Lopussa selviää, saako Jukurikopissa kävellä logon päältä. Kyllähän Mikko oli niin kuin ensimmäinen pelaaja, kenen kanssa sitten niin kuin ruvettiin neuvottelemaan ja haluttiin, että Mikko jatkaa uransa täällä ja loppupeleissä päästiin aika nopeasti sitten niin kuin yhteisymmärrykseen. Mikko koki sen samalla tavalla, että oli niitä muitakin seuraajia, ketkä olisi halunnut, mutta täällä on parhaat olosuhteet kehittyä pelaajana ja ottaa se seuraava steppi taas uralle, niin oli yllättävän helppo päätös. Oikea paikka on olla Mikkelissä ja omalla tavallaan lähellä kotona kuitenkin vielä ja saa oikeanlaista vastetta, mikä on tärkeä asia sitten kehityksen kannalta. Ja kyllä Mikolla on vielä niin kuin paljon ulosmitattavaa itsessään, että ei ole valmis ja tulevaisuus näyttää kyllä niin kuin lupaavalta. Tän eteen on tehty nyt, mitä mä sanoisin, koko elämä oikeastaan töitä, mitä on pystytty. Että kaikki kesät, mitkä on reenattu kovaa ja vuosi Imatralla kehitti pelillisesti ja henkisesti paljon ja sitä kautta sit hyvä alkukaus liigassa ja se tuottaa nyt tulosta, että saa jatkosopimuksen Mikkeliin ja huomaa, että on oikeita asioita tehty, mutta vielä on paljon tekemättä. Että ei saa olla tyytyväinen vielä, että aina on parannettava. Lähes kaikilla liigajoukkueilla on niin kutsuttu Farm-joukkue Mestiksessä. On täysin tavanomaista, että joukkueet lähettävät nuoria pelaajia Mestis-joukkueisiin kehittymään ja nauttimaan isosta vastuusta. Iglu. Jyp panostaa yhteistyöhön Keupan kanssa, jossa Antoni on nyt pelannut useamman viikon. Miten Antoni on itse suhtautunut tähän? Täällä on saanut pelata paljon, niin tullut vähän erilaisia ärsykkeitä tuohon peliin, niin ihan hyvältä on tuntunut. Kohta 10 vuotta on Jypillä ollut hyvä mestiskumppani ja tällä hetkellä sen nimi on Keupa. Ja Antoni Honka pelaa siellä isossa roolissa, yli 20 minsan pelejä. Hän reenaa 2-3 päivää viikosta Jyväskylässä meidän fysiovalmentajan opastuksella käsi kädessä. Keupa-yhteistyössä on sovittu, että Antoni jokainen vaihto tulee Jyppiin ja puolustajien valmentaja Antti Turunen käy Antonin kanssa hänen Keupa-vaihdot läpi. Antoni on itse laatinut kaikkiin Keupa-peleihinsä, omiin vaihtoihinsa pelitavoitteet ja he sitten arvioi, että missä tässä mennään. Käydään ihan niin yksittäisiä vaihtoja, että miten saisi joka vaiheessa niin itsestään jotakin tuotua tuonne kentälle. Että ei tulisi ohi vaihtoja ja saisi just niin joka vaiheessa jotain tuotua kentälle. Antoni Hongan harjoitussuunnitelma. Siinä on vapaapäivät, siinä on Jyväskylän treenit, siinä on Keupan treenit, siinä on Keupan pelit. Tästä pidemmälle on vaikea panna personal training hommia ja yksilön eteenpäin vientiä Suomessa. Pelaajan ei tarvii vapista siellä, tuleeko yksi virhe vai no. Tosi vauhikasta peliä, että niin aika koko ajan niin mennään ja ei niin paljon mietitä, niin ehkä se sopii sitten itsellekin paremmin. Että saanut just antaa vaan mennä ja ei ole niin tarvinnut miettiä, että mitä jos nyt tulee joku pikkuvirhe, mihin ehkä alkukaudesta vähän mietti liikaa. Niin tässä on ihan muusta kyse kuin siitä, että viskataan nyt pelaaja pois silmistä jonnekin 50 kilsan päähän. Ei ole semmosesta kysymys. Noin huolella viiä ukko eteenpäin, niin niitä ei pysty hirveän montaa pitämään. Ja mä näen tämän niin kuin myös seuran puolelta isoksi panostukseksi Antonin avuksi. Ja mun mielestä pelaaja on ollut tästä niin kuin hyvissä fiiliksissä siitä, että häneen kiinnitetään näin paljon huomiota. Tai totta kai sitä aina haluaisi pelata liigaa, mutta nyt kyllä tämä on niin itselle tuntunut ihan hyvältä. Että ei ehkä ihan toi alkukausi mennyt niin kuin odotti ainakin itse, että
Sitten on saanut tässä ihan rauhassa nyt pelata tolleen isoja minuutteja ja sitä kautta hakea vähän sitä omaa itseluottamusta ja sitä kautta myös ihan parempaa peliä. Et sit olisi taas kun seuraavan kerran menee Jyppiin, niin siellä paremmin pystyisi pelaamaan. Kun tuli ensimmäisen kerran tänne meidän koppiin, niin kyllä aika paljon jännitti, miten muut ottaa vastaan. Ja oli se aika hieno, kun näki, miten hienot tilat meillä täällä on. Ja tässä on valmentajien huone. Siellä tehdään kaiken näköiset sotasuunnitelmat ja suunnitellaan reenit. Penan palatsi, hoidetaan miehet kuntoon, hierontapöydät sun muut. Tähän sitten jätetään meidän siviilikamat, tässä esimerkiksi mun kaappi. Sinne heitetään takit ja vaatteet, kengät. Tähän tulee sitten aina pyykit, kun ne on pesty. Huolto laittelee omalle paikalle. Kaikki oli semmosia kannustavia ja auttoi aina, jos jotain tuli, että en ollut oikeassa paikassa tai joku ei ollut niin kuin piti, niin kyllä sitä aina tuli semmonen auttava käsi. Nuori tai vanha uusi äijä, niin otetaan kyllä mukaan ja ollaan avoimia ja yritetään olla semmosia, auttaa mahdollisimman paljon, jos on vain jotain, missä voi auttaa ja saa tulla rohkeasti kyselemään, jos tarvii apua. Yritetty olla mahdollisimman avoimia, että tänne olisi helppo kaikkien tulla. Mailanteko, pystyy sahata erkat, teipit, kaikki siihen tarvittavat. Sitten tullaan, tässä on sitten pyöräryhmälle pyörät. Pystyy vähän katsoa telkkaria ja ottaa lämmöt siinä, jos ei pysty juoksemaan tai ei muuten tykkää juosta. Ei nyt hirveästi ole mitään sääntöjä, että paitsi semmonen sääntö, että pitää olla oma itsensä, että ei saa esittää ketään muuta. Ja rohkea pitää olla ja sitten meillä aina vähän vaihtelee, kun meillä on logo tuossa matossa, niitä on 2 tossa, että siitä ei tule mitään sakkoa, jos sen päälle astuu. Että. Lokon päällekin saa kävellä. Että Nemo Nieminen viime vuonna sanoi, että Stanley Cup on voitettu myös silleen, että sen päälle saa kävellä. Niin ei ole semmoista sääntöä. Ei kai mitään erikoisia. Tietysti myöhästymiset ja semmoiset niin luonnollisesti, mutta ei kopissa mitään semmoisia ihmeempiä. Toki paikka pitää olla tietyssä kunnossa, että ei saa ihan miten vaan jäädä kamaan. Paikka pitää olla aina, kun harjoituksesta lähtee, niin penkillä ei saa olla mitään, että kaikki pitää olla siitä pois, että se on meillä semmoinen sääntö, että pidetään oma paikka siistinä. Ja meidän koppi. Tää on tämmönen ihan perinteinen jääkiekkokoppi, ei mitään ihmeitä. Mun paikka on tässä. Aika hyvällä paikalla keskellä koppia. Kuulee josenkin hyvät jutut aina silloin tälle, jos niitä tulee. Niin. Poppivehkeet. Täältä löytyy telkkari, mistä katsotaan sitä aina videot ja semmoset. Sitten päästään loungeen. Tässä on sitten niinku nuo ylivoimat ja alivoimat, voi katsoa itsenäisesti mitä pitää parantaa ja miten vastustajat pelaa ja tälleen. Ja tässä on kaikki vehkeet siihen ja sitten tämmönen lepotila just tämmöisille esim. 2 päivän reeneille, että kyllä tähän on ihan mukava tulla lounaan jälkeen ottaa pikkupäikkerit tai heittää läppää huoltajien kanssa, kun ne täällä painaa töitä. Niin no saunaa käytän enemmän, mutta kyllä mä ollaan aina pelien jälkeen tulee silleen kylmä kuumahoitoa käytetty, että saa veren kiertämään aina heti pelien jälkeen. Sauna löytyy tuolta kylmäallas. Mailat löytyy tästä. Voi napata oman työvälineen mukaan ennen kuin lähdetään jäälle. Sitten päästään suoraan jäälle tästä. Tällainen oli meidän koppi. Ensi viikolla ihmetellään poikien varusteita. Pelaako Kaapo liian lyhyellä mailalla? Ja miksi Mikon hanskat pysyvät kädessä? Kaikki tämä selviää ensi viikolla.